Uudelleen Kiekkoon rokipuolustaja Heinonen. Minuutti kohta täynnä otteluavauserää. Kun keskialueelta siitä pääseekö sitten Kärpät Väänänen menee Kiekon perään. Siellä olisi aivan vapaana Kärpän pelaajaa maalilla. Syöttö tulee paikka! Ja siitä tulee ottelun avaus. Syöttö, joten sieltä pääsee rokiviivasta toimittamaan. Antti Roiko. Ja nyt on paikka Ekoloomalla ja Ylitalolla kahdella yhtä vastaan. Ekolooma, Ylitalo, vieläkö syöttää Ekoloomalla? Kyllä! Sieltä tulee vielä syöttö. Kohta 15 minuuttia täynnä, ottelu toista erää. 2-0 kotijoukkueen johdossa, kun lappalaiselle tulee hyvä syöttö Velesmanovalta. Uudelleen Velesmanova tulee sitten kiekkoon, yrittää syöttää maaliin. Ja siinä on lappalaisen paikka. Ja siinä oli aika perään sen jälkeen, niin Roki ylivoimallakin kyllä loistavaa paikkaa tulla tasoihin. Tuossa perätavalla vähän siellä käytävällä kuuluu puhettakin, että onko se tuo kenttä kallellaan tuonne päin, kun tulee paikka ja sinne menee. Keinot loppuu kesken ja Roki onnistuu puolustamaan. Kiekko pääsee hetkeksi aikaa ainakin siitä Ylitalo. Sitten Antti Roikon puotto, Ekolooma Ylitalolle. Ylitalo viivaan. Lähteekö veto? Hautala ampuu ja kiekko pomppii maaliin. Sitten pääsee Antti Roiko kiekkoon Ekolooma vierellä, mutta loistavaa heittäytyminen puolustaja jatkolalta. Erinomainen heittäytyminen. Kiekko viivaa, siitä lähtee Heinosen toimitus. Nyt on paikka ja Ylitalon aulaa. Antti Roiko kääntää Väyrynen torjaa. Antti Mäki virittää. Väyrynen torjuu tämän laukauksen. Ja kiekko pääsee sieltä sitten. Rokipelat avaus lähtee Kalovalle. Kahdella yhtä vastaan keskisarja mukana. Kalova ampuu maalin.